Morjesta. Nyt on Prismarastien lyhyt keskimatka edessä. Matkaa lähtöön ja ei ole kuin muutama minuuttia enää, niin pääsee tänne lähtökarsinaan. Ja kunnon mäkeä on tiedossa, niin katsotaan miten jaksaa painaa. Tervetuloa mukaan selostukseen. Ykkösrastille lähdettiinkin heti aika kovaa vauhtia, niin kuin tapana on ollut. Tällä kertaa oli ehkä enemmän intoa kuin kartan lukua. Mä nopeasti vilkasin, että lähtösuunta on oikea, ja sitten mä katsoin, että tonne kun mennään suunnalla, niin kyllä sieltä se rasti tulee vastaan sitten sopivalla tavalla. Ja tässä vaiheessa mä rupesin sitten katsomaan, että okei, no nyt varmaan kannattaa vähän kartaa tuolta oikealta puolelta tuota mäkialuetta. Ja tässä mennäänkin jo nyt sitten sen niin kuin ensimmäisen mäkialueen ohi tuohon vihertävään notkelmaan. Pikkasen on tämmöistä levotonta menoa. Kompasista kattelin vähän, että mennään niin kuin oikeaan suuntaan. Ja sitten mä katsoin, että mikäs tuolla on tuommoinen joku nyppylä, se varmaan on toi. Sille kun kapus, niin ihan siinä on rasti. Ja tässä tapauksessa mä olin ihan hyvin kiinni kyllä. Ja tässä mä kohtaan, mä ajattelin, että nyt mennään ihan täältä mäen oikealta puolelta, niin ei tarvitse kavuta yhtään. Se osoittautui tosi hyväksi, koska täältä meni jotain peuranpolkua. Tuo oli aika märkä tuo avosuo tuossa, minkä ohi menee. Ja täältä kun tuonne rastille tulee, niin ei kyllä voi kukaan sitä pummata. Eli aika helppo väylä tulla täältä oikeaan kautta. Mutta kyllä mä sanon, niin kuin, että nyt oli niin kuin enemmän intoja tällä välillä kuin, niin kuin semmoista suunnistusälykkyyttä, että pikkasen ehkä vähän tuuriakin alussa, että luovi ne oikeat alueet sitten. No kakkoselle vähän maltoi jo rauhoittaa. Mä päätin, että mä lähden palaamaan samoja jälkiä heti alkuun. Se oli niin hyvä tää suora reuna. Eli nyt samoja jälkiä, ehkä 50 metriä kohti kakkosta. Ja siitä tässä kohtaa mä katsoin, että nyt pujahdetaan tuolle toiselle puolelle tätä suojuottia. Ja pidin varmuuden siitä, että suunta on semmoinen, että tuo rasti näytti aika pahalta. Tuommoinen niin kuin, vähän niin kuin rinteessä kivi. Ja tässä vaiheessa mä en vielä ollut niin tarkasti lukenut, että siinähän onkin tosi iso seinämä ennen tuota rastia. Ja nyt mä rupesin vähän niin kuin pysähtyä ja katsomaan, että hetkinen, että tuolla näkyy tuommoista seinämää ja varmistan. Ja usein kyllä kannattaa tolleen pysähtyäkin ja vähän varmistaa. Siinä kyllä niin kuin loppuviimeksi säästää aika paljon sitä ylimääräistä, jos pystyy korjaamaan. Ja tossa mä katsoin, että ei tässä auta muuta kuin pistää penkasta ylös. Ja vähän ehkä menin viistosti, kun tuossa oli jyrkännettäkin, ettei päässyt oikein kapuamaan suoraan. Ja hyvällä luotolla suoraan ylös ja suoraan tuohon rastin kohdalle. Eli tämähän oli ihan hyvä väli nyt tää toka. Ykkösrastilla oli muuten, se oli mun toinen pohja-aika tässä kisassa. Ja tää kakkoselle mä olin näköjään toka nopein, pari sekkaa jäin. Mutta sain siinä niinku pidettyä piikkipaikkaa heti miten kisan alusta alkaen. Kolmosrastille kun lähdetään menemään, niin tästä pitäisi niinku muodostua semmonen kuva, että tuossa on jonkinlainen niinku hylly, minkä päällä mennään. Että oikealta puolelta ei voi pudota, tai sinne ei saa mennä, kun sit putoaa rinteestä alas. Eli pitää pysyä niinku riittävän lähellä, että pystyy niinku olemaan siinä harjanteen reunalla. Ja tossa meni äsken toi kivi. Siitä mä sain ihan hyvin kiintopisteen, missä ollaan. Ja itse rastin alue, minne nyt lähestytään, niin oli pikkasen epämääräinen. Mä en ehkä lukenut ihan tarkasti tuota rastiympyrän seutuvia tossa. Ja sen takia piti kompassiin tukeutua ja vähän päätä pyörittää, että ei vaan niin kuin vahingossa mene ohi, jos se on vaikka piilossa jonkun tommosen kumpareen takana. Ja täällähän se oli piilossa kumpareen takana. Ja olin kyllä kattonut rastimääritteestä, että se on pitäisi olla tolla puolella. No sieltä löytyi rasti hyvin ja sitten lyhyempää väliä. Tässä nyt oli ehkä taas, niin kuin, tässä korostuu se tänään, että vähän niin kuin intoilen liikaa ja olisi kannattanut mennä tuosta mäkien välistä. Nyt mä menin niin kuin
tuonne päälle vähän niin kuin turhaan, vähän niin kuin oikealle puolelle rastiväliä. Ja sitten lähdin sieltä niin kuin hiipparoimaan kohti rastia. Levykompassi tanassa katoin, että tonne suuntaan se suunnan pitäisi olla ja lähdin pudottelemaan. Tämä on tämä pikkunen kumpare ja siitä tähyili ja siinä kävi hyvin. Rasti itse asiassa näkyy tuolla jo alempana, eli sillä tavalla oli niin kuin hyvä, että kun oli linjassa, niin sieltä pystyi sitten näkemään sen rasti jo hyvissä ajoin. Sitten tuli vähän pidempi väli. Tämä päätin, että kyllä otetaan vähän tuommoista helppokulkuista polkua nyt tuohon alle, koska täällä ei niin kuin liikaa tässä maastossa noita polkuja ole. Ja mä ajattelin, että olisiko tämä minkälainen. Ja tämä oli joku tämmöinen, onkohan tässä jollain maastopyörillä tai muilla ajettu. Siinä oli aika hyvä juosta. Ja tarkoitus oli se, että mennä tuohon polun mutkaan, sitten tuosta harjanteesta yli ja sitten suunnalla tuota rinnettä aika tyhjällä alueella. Ja innokkaasti kiskoin menemään tuota polkua tuossa ja katoin, että mistä kohtaa mun kannattaa sitten niin kuin hyökätä tuon harjanteen yli sitten. No, lopulta päädyin niin kuin ihan tänne mutkaan asti ja se jyrkänne jää tuohon vasemmalle puolelle. Ajattelin jopa, että kannattaisiko tämä kiertää tämä harjanne vähän tuota polun kautta, mutta sitten mä ajattelin mennä tuosta ylös ja kömminkin tuon harjanteen ylös ja rupesin vähän katselemaan, että tuosta vähän nyt sitten vaan alas ja pitäisi kartaa tuonne vasemmalle sitten. Ja tässähän kävi silleen niin kuin ehkä vähän hassusti, että tästä kun mä kohta tuun alas, niin pikkasen kaaran tuonne oikealle ja itse asiassa pallura näyttää olevan jo, että se pitäisi olla melkein tuossa polulla ja se polku meneekin tuossa ihan vieressä. Sitten mä vähän ihmettelin, että mitä ihmettä, että nyt mä oon taas täällä polulla. Sitten mä totesin vaan, että no tästä nyt saa hyvän varmuuden, että missä mä ainakin oon. Ja lähdin sitten suunnan kanssa niin kuin kampeamaan tuonne viherpusikkoon, mikä tuossa oli. Lähdin kapuamaan tuota rinnettä, sitten mä näin, että tuossa on jotain, onko tuolla joku rastikin, ja mä ajattelin, että mennään sen ohi niin kuin varmuudeksi, ja no katoin, että tämä on joku tasainen alue, että paikansi, että se on tän nenä kyllä täytyy olla, ja siitä oli itse asiassa niin kuin helppo sitten mennä omaa rastia kohti suunnalla, ja tässä kohtaa mä katoin, että hetkinen, että onko tuolla edellä sitten 2 minuuttia eteen lähtenyt Lahden suunnistajien Kimmo Hirvonen, ja mun mielestä Kimmo taitaa siellä mennäkin edellä ja näkyykin tässä kohta sitten jonkin aikaa edellä tuolla. Mutta rasti tuli mukavasti. Se oli hyvin piilossa siellä, mutta ei siinä mitään, kun tietää mihin tulee, niin se auttaa kovasti. Sitten oli aika lyhyt väli. Päätin, että mennään vähän tuolta niin kuin vasemman kautta. Mutta tässäkin niin kuin näkyy, että vaikka mä aina sanon, että mä menen kompassilla paljon, niin mä helposti teen kyllä näköjään tämmösiä, ainakin tänään on tehnyt niinku, että pikkasen niinku turhaan kaartaa niinku rastiväliviivasta ulospäin, että kyllä se jokainen niinku metri sielläkin niin kuluttaa aina jonkun sekunti, että kannattaisi ehkä vähän pysyä lähempänä viivaa tossakin. Mutta tuolta oli hyvä lasketella alas ja suunnalla katsoa, että laakee notko, mihinkä se rasti sitten pitäisi löytyä, niin siellä sen pitäisi olla. Ja tuolla itse asiassa näkyy edessä vielä menee se Lahden suunnistajien mies ja kävi hakemaan leimankin vähän mua ennen sieltä. Tämän jälkeen on pidempi väli. Tässä oikeastaan niin kuin muodostuu nopeasti semmoinen silmäys, kun katsoo tuolta oikeasta alakulmasta tuonne vasempaan yläkulmaan, että tuossa on mäki, joka kannattaa kyllä kiertää vasemman puolelta alkuun ja sitten se rastimäki ehkä oikealta puolelta. Eli käytännössä semmoinen niin kuin loiva S, mikä sitten pitäisi lähteä hakemaan. Ja käytännössä niin kuin tässä alussa ei ole mitään muuta syytä kuin yrittää vaan suunnalla mennä sinne niin kuin mäen luokse ja väistellä näitä kaatuneita puita, koska tässä maastossa niin kuin oli poikkeuksellisen paljon näitä tämmöisiä myrskytuhopuita ja lahopuita, että siellä oli mun mielestä ratamestarin lausunnossakin todettu, että ei ole paljon niin kuin metsäkoneella tässä maastossa vierailtu, niin noi on ihan tommosia luonnon
luonnon kaatamia puita sit sinne, mikä on jäänyt. Ja välillä teki semmoisia niin kuin mikroreitinvalinnoista vaikeita sitten siellä. Tässä nyt mennään sitten sitä mäen rinnettä ja tuolla meneekin Kimmo Hirvonen edessäpäin. Ja ei meillä oikeastaan, mä en ole, vauhti oli näköjään aika samoissa tässä ainakin. Ja tyydyin siihen, että täytyy nyt yrittää täältä sitten niin kuin sujuvasti mennä niin kuin rastiväliä. Ja tässä ehkä tuli luettua sitten pikkasen niin kuin huolimattomasti. Ja jotenkin mä ajattelin jo, että me ollaan ehkä vähän pidemmälläkin tossa. Ja kohta näkyykin itse asiassa se, että Kimmo tossa pysähtyy ja mä menen siitä ohi sitten. Ja Kimmo huuteli vähän niin kuin kai siinä, että mikäs kukkula tässä on. Ja mä jotenkin ajattelin, että tää oli jo se kukkula, mikä on siinä niin kuin rastiväliviivalla. Siinä niin kuin, näiden kahden ison mäen välissä. Niin kuin, ja no sitten kun mä menin vähän eteenpäin, rupesin katsoa, että hetkinen, eihän tää kompassi edes täsmää. Ja Kimmo tuolta tulee ohi kohta ja huutelikin vähän se, että tuossahan on vasta se notkelma tuossa edessä. Ja niin mä siinä vaiheessa olin saanut taas aivotoiminnan päälle ja huomasin, että näinhän se täytyy olla. Ja siinä tuli niin kuin vähän turhaa seisoskelua ja aika niin kuin kummallisestikin keskellä rastiväliä. Mutta tuolta oli taas, kun sai siitä kiinni, että missä ollaan, niin oli helppo lähteä painamaan. Ja mä ajattelin, että nyt mä menen sitten sinne niin kuin mäkien välistä tuosta pujahda ja siitä löytyy aika hyvä peuranpolku. Ja tuolla mun mielestä edessä, niin veikkaisin, että mä en tunne tätä Essun kaveria, mutta mun mielestä hän on ehkä 4 minuuttia eteen lähtenyt. Ja ainakin mä oletan näin, että oli varmaan samalla radalla sitten. Ja hänellä oli selvästi sama rastinottosuunnitelma ja mennään tätä tasoa täältä sitten ja pyörähdetään sieltä tuonne rastille. Tämä oli niin kuin, tämmöinen rasti on kyllä kauhean tärkeää, että ei sitten niin kuin valada liian alas tuonne niin kuin notkelmaan pyörimään ja sillä tavalla niin kuin voi miettiä, että ottaako se riski, että yrittää tulla just eikä melkein niin kuin tasossa vai menisikö sitten kuitenkin omalta kummalta puolelta, tässä tapauksessa niin kuin yläkautta, koska alakautta näyttää niin vihreältä ja huonolta sitten. Mutta mä luotin siihen, että täältä kun tuli niin kuin tasoa, niin ties sen, mistä lähdetään ja sitten ei muuta kuin kapuamista rasti lipulle. Ja näinhän se reitti sieltä menikin sitten, että päästiin tuonne rastilipulle. Ja siinä Kimmokin kävi rastilla just ennen. Sitten oli tämmöinen ehkä vähän siirtymävälin kaltainen. Mentiin täältä toiselta mäkialueelta kohti toista mäkialuetta. Mä päätin, että mä menen tuolta vähän niin kuin oikeaan kautta. Ja pikkasen ehkä tuli niin kuin lähdettyä. Olisi voinut pudottaa saman tienkin melkein tuolta rastilta. Mutta sitten onneksi kuitenkin niin kuin vielä oikeaan aikaan lähdin pudottelemaan, että en mennyt tuonne niin kuin enempää sitten vasemmalle, koska sieltä olisi ollut isompia jyrkänteitä ja hankalampi tulla. Mutta tuosta pääsi ihan kohtuu hyvin sitten alaspäin. Ja täällä niinku kulukelpoisuus niinku kyllä vaihteli tosi paljon. Että tässäkin niinku osuin sitten nähtävästi tuohon jyrkänteiden päätyyn. Siinä oli kuitenkin aikamoista piti mennä ihan niinku takapuolelle ja pudottautua sieltä sitten, että ei niinku tule liian kovaa pudotusta. Sitten mä huomasin tuossa, kun mä tulin alas, että ohaa, mä oon noin lähellä niinku kapeikkoa. Tuossa näkyy tuo rastireittikin näköjään edessä, niin siitä oli niinku helppo katsoa, että tämä on tämä notkelma. Ja täältä lähdetään sitten niinku painamaan tuota järvenrantaa kohti. Se järvenranta itse asiassa, tästä karttapalasta nyt näkyy vähän huonosti se, mutta semmoista on kyllä niinku aika hyviä huomiokohteita yleensä ottaen, että kunhan vaan sitten niin kuin on oikea järvi, mitä kohti juoksee. Ja tässä mulla oli oikeastaan niin kuin vaan tavoite löytää se polku sieltä ja täältä se löytyikin, siinä menikin rastireitti sitten. Ja tämmöinen polku on kyllä niin kuin
antaa semmoisen niin kuin tarvittavan niin kuin hetken rauhan tällaisellakin rastivälillä, että pystyy sitten niin kuin noi pienet siirtymät tekemään ennen kuin lähtee sitten taas tuonne rastimäkeen hyökkäämään. Tämä on semmoinen maasto, missä mä oon, just juteltiin ennen kisaa tuossa seurakaverin kanssakin, että 2008 oli huippuliiga täällä. Silloin juostiin 2-1:ssä ja sitten mä oon ollut kuntorasteella täällä ainakin kerran. Ja se oli mun mielestä niin kuin 2019, eli ei nyt ihan kauhean kauan aikaa sitten, mutta kyllä tämä maasto ei ole niin kuin täysin vieras, mutta muistaa vaan sen, että aika muista kapuamista täällä yleensä on ollut sitten. Mutta tämä oli helppo rasti tuolta kavuta isompaa notkelmaa ja sitten vaan katsoa, että missä kohtaa se pistekumpare siellä on. Ja sehän oli ihan siellä käytännössä nenän muodostelman päällä. Sitten oli tämmöinen rinnesuunnistusväli, mitä mä tuossa ennen kisaa vähän mietin, että näitä varmaan tässä tulee jonkin verran. Ja tässä niin kuin valinta oikeastaan on se, että lähdetkö niin kuin ylös, meetkö suoraan vai alas. Ja mä tein sitten valinnan, että mä menen vähän alempaa, koska toi vaikutti siltä, että toi on tuommoista kuusikkoa, toi vihreä, niin se on varmaan ihan kohtuu hyvä mennä. Ja no, tämä nyt ei nyt ihan priimaa ollut tässä kohtaa, mutta se pikkasen ehkä parantui sitten tuossa vähän matkan päässä, niin kuin tässä nähdään jo, että ei nyt mitään ihan mahdotonta pusikkoa ollut. Ja pystyy juokseen aika hyvin ja tärkeintä tuossa on se, että sitten niin kuin pystyy peilaamaan tuonne vasemmalle puolelle, että siellä näkyy ne kalliomuodot sitten, että siellä on niitä avokallioita pilkottaa ja sitten tietää tavallaan, että kun ne alkaa loppua, niin sitten voi alkaa pikkuhiljaa kapuamaan ylöspäin taas. Ja tuossa olisi ehkä voinut niin kuin pysyä pikkasen ylempänäkin, mutta ehkä mä hain vaan semmoista juoksukelpoisuutta tässä tapauksessa sitten. Ja tuolta kun lähti tulee ylöspäin, kompassilla katteli, että nyt olisi hyvä, että mennään niin kuin oikeaan suuntaan, kun aika tyhjä tuo rinne oli. Ja tähyilin aika kaukaa jo. Ja tuolla itse asiassa näkyy suoraan edessä kohta, niin näkyy tuo alempi kivi tuossa noin. Ja silloin tiesi, sen ohi kun menee, niin sieltä pujahtaa sitten rastille. Ja sieltähän se sitten niin kuin lippu paistoikin ihan kivasti. Sitten oli pidempi väli. Näytti aika kivalta tämmönen, että nyt ensityökseen mä katoin, että tällainen kannattaa yrittää juosta niin kuin aika tuolla ylhäällä. Silloin pysyy niin kuin tuntuma siinä, että missä ollaan. Kun on kuitenkin aika laakeapiirteinen toi mäen huippualue tuossa. Ja tässä tapauksessa johtokäyristäkin näkee, että se on vähän tuommoinen niin kuin pikkasen niin kuin mennään takarinteeseen, mikä voi olla niin kuin vaativa sitten. Ja tässä kun mä kapuan sitten, niin yritin koko ajan katsoa vähän, että missä olisi ok juosta, että olisi semmoista niin kuin pientä peuranpolkua tai pikkasen parempaa kohtaa. Että kyllä se niin kuin itsellä ainakin niin kuin yleensä on niin, että sitä koko ajan vähän yrittää optimoida ja tuntuu siltä, että se on kyllä suunnistajilla vähän semmoinen verissä, että aina katsotaan, että mistä on niin kuin hyvä juosta, tehdään semmoista pientä mikroreitin valintaa. Tässäkin mä näin, täällä näkyy edessä näitä kaatuneita puita, niin sitä niin kuin koko ajan yrittää vähän katsoa, ettei joutuisi mihinkään niin kuin semmoiseen niin kuin katiskaan, että siellä onkin puita edessä ja sitten joutuu taas kiertelemään, että vähän joutuu niin kuin niitä katsomaan tässä maastossa ihan eri tavalla kuin tyypillisissä muissa maastoissa. Tässä kohtaa oli niin kuin tähyilinkin tonne, että okei, nyt tultiin tuohon kalliomuodostelmalle ja sitten mä ajattelin, että pitäisikö mennä tuonne ihan tuonne niin kuin vähän matkaa niin kuin oikealle tuonne mäen huipulle, mutta sitten mä ajattelin, että mä menen tässä nyt viivan tuntumassa, yritän pysyä ja toi kaikista korkein kohta mäessä, niin sen tavalla vasemmalta puolelta oli tarkoitus sitten, että sit tietää missä ollaan ja sitten tarkalla suunnalla sieltä. Se oli vähän ehkä niin kuin, kun tuo mäki ja korkein kohtakin on, ja sen korkeimman kohdan jälkeen, niin se huipun harjanne on aika
aika niin kuin laakea piirteinen ja se ei ole niin kuin mitenkään niin kuin itsestään selvää, että voi sanoa, että tässä kohtaa just on. Ja mä muistan, kun mä tässäkin tulin, niin oli pikkasen niin kuin, pikkasen oli epävarmaa. Ja tässäkin tuli vähän semmoista niin kuin S-mutkittelua, että tuossa meni vähän niin kuin kaarsi oikealle ja sitten korjaan taas vasemmalle. Nyt ollaan niin kuin siinä hyvin tasaisella alueella ja tässä kohtaa mä niin kuin kompassia kattelin hyvin tarkasti ja yritin katsoa, nyt tästä pitäisi vaan niin kuin pujahtaa sitten se rastia kohti ja pääkin rupeaa taas pyörimään ja yrittää hakea vähän, että ei kai se laakeempi notko tuolla jossain niin kuin vasemmalla tai oikealla ole. Ja no, tässä tullaan sitten kuitenkin hyvin silleen, että tulin suoraan siihen rastille sitten, että se oli sen verran hyvällä linjalla kuitenkin olin tullut. No sitten oli alamäkiväli ja tässä mulla oli suunnitelma, että menisin aika lähellä niin kuin linja, rastiväliviivaa, näkisin ton jyrkänteen tuossa ja sieltä sitten niin kuin sitä nojautuisin siihen rinteeseen niin, että sitten olisi helppo tulla rastille. Ja mulla oli ihan hyvä suunnitelma, mutta mä en lähtenyt ollenkaan toteuttamaan sitä sillä tavalla. Eli mä aloin laskea liikaa ja kohtamaankin mä katsoin, että mikä se ihme, että täällä menee joku rastireitti täällä. Mä kuvittelin, että mä oon lähempänä viivaa tossa, mutta sitten kun mä tulin tähän polulle, mä katsoin, että voiko olla, että mä oon tullut tänne vasemmalle. Että miten mä oon näin surkeasti tänne niin kuin vasemmalle tullut. Ja sitten kun sieltä vaan lappas porukkaa vastaan, niin totesin vaan, että kyllä tää on tää, että tein nopean korjauksen, että mä menen näiden keltaisten nenämuotojen alapuolelta ja hyökkään sieltä sitten rastille. Ja itsekseni tuossa totesin, että no, ei tämä nyt ehkä niin kuin mahdottoman huono ollut sitten, koska sieltä kuitenkin niin kuin rastille pääsi ihan inhimillisesti sitten. Ja täältä nyt niin kuin näkee, että nyt se alkaa paistaa se rastikivi siellä jo. Eli niin kuin, se oli itse asiassa ihan niin kuin ok tuolta, mutta rastiväliin ajoissa niin mä 22 sekkaa jäin näköjään tuossa nopeammalle, että se oli näkyään se äskeinen pitkä väli, missä mä olin sitten myös, se oli se toinen väli, missä mä olin nopein tänään tässä kisassa. Mutta kyllä tästä voisi sanoa, että tälle 11 rastille niin oli ihan selvä pummi. Tuommoinen ehkä 10-15 sekkaa tuhraantui ihan tuossa reitissä. No sitten tämä 12, niin tämä on myös tämmöinen niinku kunnon rinneväli. Ja tässä mä niinku intuitiivisesti tein niinku valinnan, että yläkautta, no okei, näyttää työläältä. Alakautta tosi tärkeä yrittää löytää niitä peuranpolkuja, että pysyisi tasossa. Ja tuosta niin kuin näkee, että puolivälissä rastia, missä mä kohta oonkin, niin siinä on tommonen niin kuin kallion muodostelma, joka sitten rupeaa, jyrkänteet tulee tuonne oikean käden puolelle ja se rupeaa nousee ylös, niin tässä kohtaa oli helppo katsoa, että missä ollaan. Ja nyt tuolla kajastaa vasemmalla toi toinen kalliotyppyrämuoto, niin kun sen yläpuolelta menee ja sitten katsoo vielä tuon niin kuin rastin, just ennen rastia on tuommoisia pieniä muotoja, niin niistä yrittää sitten niin kuin arvioida, että mistä kohtaa lähtee kapuamaan sinne rastille, niin tämä oli aika niin kuin hyvä tulla täältä alakautta sitten, että se oli kyllä niin kuin, mulla on näköjään tällä välillä, taisin olla sitten niin kuin tokanopein, 7 sekkaa olin jäänyt. Mä tässä poimin sitten tämän kohdan, mistä mä lähden kapuamaan ylös. Jonkin verran joutui tossakin niin kuin puhaltelemaan, että jakso köpöttää ylös. Ja tässä mä vielä niin kuin katoin kartasta, että nyt täytyy olla tarkkana, että joskus tämmöiset, niin kuin, että voi olla, että se rasti on tuossa niin kuin vasemmalla puolella. Mä ehkä oletin, niin kuin, että mä saatan olla sen verran ylhäällä, että mä saatan tulla just sen niin kuin notkon kohdalle. Ja sitten se rasti oli tuossa pari metriä ylempänä. Eli niinku, on niinku hyvä, että tuommoisen niinku rastin lähelläkin sitten, jos on vähän epävarmuutta, niin ei niinku liian rohkeasti paina menemään vaan. Sitten oli pitkä väli. Ei ollut enää montaa rastia jäljellä. Ja katoin, että tämä on nyt ihan kunnon suunnitusväli, että nyt tässä on niinku mahdollisuus tehdä hyvä hyökkäys tuonne rastille, niin katoin, että
mennään tämä ensimmäinen mäkialue sen vasemmalta puolelta. Ja sen jälkeen sitten, kun lähtee tuonne rinteeseen laskeutumaan alaspäin, niin tärkeä on peilata tuolta oikealta puolelta sitten sitä rinnettä ja ehkä noita jyrkänteitäkin, mitä voi nähdä. Ja tässä nyt, kun mä meen sitten, niin tässä tuleekin kohta se paikka, mistä meni äsken ristiin aikaisemmalle rastille tai muutama rasti aikaisemmin, ja tästä kohtaa oli mennytkin. Ja mulla oli oikeastaan niin kuin tärkein elementti on tässä ehkä se, että katsoo kompasista, että menee oikeaan suuntaan, ja sitten jos on jotain, mitä aikoo niin kuin odottaa sieltä, niin mulla oli ehkä sitten se, että rinteessä niin kuin jos näkisi noita jyrkänteitä, niin se olisi ihan hyvä, sitten tulee tavallaan se kiinnekohtia siitä. Ja tuolla nyt näkyy tuolla etuoikealla, niin näkyy toi kivi ja jyrkänne. Ne mä sain silloin poimittua siinä. Ja se lisäsi niinku intoa, että nyt mä tiedän, että mä oon just eikä melkein tuossa rastiväliviivalla. Tähyilin tuonne etuoikealle, tuolla kajastaa sitten se jyrkänne. Katoin, että aha, täällä on vähän niin ehkä lehtipuuvaltaisuuttakin, että onneksi ei ole paljon lehtiä vielä puissa tässä, että pysty juoksemaan, hain jotain hyvää reittiä ja yritin samalla katsoa, että tuonne oikealle puolelle, kun alkaa noita jyrkänteitä tulemaan, niin sit pitäisi niin kuin viimeisen jyrkänteen jälkeen nostaa itse sinne rastikukkulalle. Ja hakeudun aika lähelle sitä jyrkänen rivistöä ja sitten siinä. Ja tässä itse asiassa mä en ollut ihan niin kuin sata varma, että miten nämä jyrkänteet oli. Tuossa meni jotain oli juossut mua ennen ja ne oli hyökännyt tosta ylös, niin kuin mä katsoin äsken tuonne oikealle. Mutta mä en ole ihan varma, että pitäisikö mun mielestä vasta seuraavasta ylös sitten. Ja no mä sitten täältä käänsin ylös ja tajusinkin aika nopeasti, että hetkinen, että ei näy rastia tässä. Että oliko se tuon päällimmäisen kumpareen päällä sitten kuitenkin. Ja täältähän sitten tuli niinku tämmönen oikein vanhanaikainen lähestyminen, että tuli kierrettyä koko kukkula. Siinä näin jäi näköjään 11 sekkaa, että jos olisi tullut suoraan, niin olisi ollut varmaan nopein aika tolle välille. Ja tämän jälkeen oli enää sitten vikalle rastille lasketteluja. Tässä oli mun mielestä niinku tärkeä elementti. Mä olin kattonut sen vikan rastin jo aikaisemmin, että sieltä tulee tommonen niinku jonkinlainen linja laskeutuu siihen rastille, niin mä katsoin, että mä menen nyt suunnalla vähän niin kuin rastiväliviivan oikealta puolta ja sitten tuun siihen linjalle ja sieltä on niin kuin helppo tulla siihen rastille, että toi näyttää kartalla aika pahalta toi just rastiväliviivan kohta, tuommoista aika vihreätä pusikkoa ja tuolla meni edellä sitten joku toinen suunnistaja, niin sekin antoi ehkä vähän semmoista omaa suuntaa itselleen ja no sitten kun tuli linjalle, niin tieskin, että nyt ei muuta kuvaa rastikohta kajastaa siellä, niin sieltä leima ja sitten vaan loppukirja. Että mut kyllä tämä suoritus oli nyt, niinku, tässä oli semmoista niinku levottomuutta jossain määrin ja pikkasen toi oikea pohjekin vähän kiristeli, mutta kuitenkin niinku saatiin niinku seurakaverin kanssa tiukka otatus aikaan, mutta tällä kertaa kello oli mun osalta paremmin, että sain 14 sekunnilla voiton siinä, että mut hyvä kisa ja seuraavaan kertaan taas.